Hyvää päivää jokaiselle. Joo, se on sunnut tää päivä ja... Tänne vaihtaa, nyt katsotaan toiset. Kun. Katsotuskonttorilla sanottiin, että yhdennäs ihan tässä paska. Joo. Niillä on kuitenkin tullut takatalo vielä, niin nastassa piolla alla vielä. Parempi lähtee liikenteeseen aina ja minä tälleen. Joo. Joo. Aurinkokin yrittää paasella sulattaa lumia ja... Tällain. Mutta palataan myös sitten ja... Tälle, eikö morjens.